silloin kun me lyödään Ernia, on tärkeää ymmärtää, että me lyödään se tästä näin ja me ollaan hypätty täältä niin tänne ottaa se. Niin meidän pitää eka löytää sillä meidän hyvällä gripillä se kohta, mihin me otetaan Erniä. Niin alkoi nyt Jokke vaan antaa mulle palloja tähän ja mä koitan tuntea, että mitä se tuntuu. Anna vaan palloja tulemaan. Mä stalkkaan näitä palloja, että kun mä tulisin. Ja mä pikkuhiljaa sitten lähden koko ajan niin etenemään. Nyt mä oon tää vähän taaempana ja mä koitan ajoittaa itteä vielä paremmin siihen. Tuun vähän jo liikkeestä. No ja sitten mä tuun tänne. On niinku peruspaikalla jo. No ja sitten mä tuun tässä niinku normaalissa kohdassa, kun ollaan mukaan dinkkailtu ja lähden tätä hyppäämään. Katsonko tulee hyvä paikka lyö Serniä, niin tästähän me lähdetään oikeesti liikkeelle. Tosi valppaina, koska se pallo tuleekaan, niin et tällaista niinku hyvää pikaista juoksuharjoittelua näin ja sitten sama toisinpäin. Toi oli, että mä olin nyt A-ruudussa tekemässä oikean puolen pelaajana ja nyt mä teen tekemään B-ruudusta, että jos joku voi nyt mennä sille toiselle puolelle kenttää ja nyt mä hyökkään toisella puolella. Eli nyt mä tuun kämmenellä, eli haen samaa tatsi eka täältä, että miltä se niinku tuntuu, kun mä konnektaan palloa omalla puolen kenttää. Ja tää on tosi tärkeää saada sweet spotin, niin kun haettua se osuma. Sitten mä tuun vähän niinku täältä päin. Että on tärkeää saada Erniä tosiaan lyötyä vähän niinku maahan. Että et kaveri lapaan lyö. Niin kun nyt niinku näkyy on useampi tullut lapaan. Niin sit sä pääs etenemään. Nyt mä oon täällä jo. Ja sit jos tuleekin huono Erniä, niin pitää vaan myös pystyä lopettaa se liike. Että aina on tärkeää palata. Sitten mä oon ihan niin normaalisti nyt täällä keskellä, niin kuin olisi normaali dinkki. Ja mitä pitempi sä oot niin pelaajana, sen helpommin sulla on Erniä. Mä oon pieni ihminen, niin mun on hyvin vaikea tehdä Erniätä, mutta jos mä oon sporttina ja hyppäjän valmiina, niin se on kumminkin mahdollista. Noin. Eli peli normaali dinkkailu, toinen häkää aina välillä Erniätä ja sitten peli pelaa normaalisti. Dinkkailu viivaa pitkin, niin saa sitä tatsia sinne. Ja saahan toistoja, missä se oikea Erniä tulee. Noin. Ja sitten pelataan nyt vähän niin kuin normaalimmin tässä. Mä nyt koitan hajauttaa sitä Erniä. Yksi hyvä tapa, että mä lyön tonne Joken rystipuolelle pitkän. Ja sitten Joke puolustaa tänne. Mä lyön pikkusen tohon. Se katsoo palloa ja sitten mä tavallaan tuun ja teen sen. Eli silloin kun kaverilla menee pää alas, niin silloin on yleensä paras tapa tehdä Erniä, koska se näe missä oot. Niin kannattaa kytätä sen päätä. Jos sä laitat toisen crossiakaan liikkeen, pallon tonne laitaa. Ja sit se kaveri laittaa tänne, niin sä laitat vaan crossia pitkin tonne noin menemään suoraan. Niin monesti pää joutuu alle, kun sä koittaa seivaa sitä. Ja silloin saa aika usein hypättyä se Erniä. Koska kaverin kulma lyö tonne on paljon vaikeampi kuin suoraan seiva. Sieltä se tuuppi viivaa pitkin pikku painoja. Noin. Tällässä rundi 10 pistettä putkea puolenvaihtoja. Muistakaa molemmat, että rysty ja kämmen.